Tervetuloa tänne nenäpäivän haastenurkkaukseen, jossa Eskon valtaoja odottaa innoissaan 3 miljoonan euron napsahtamista rikki, vai mitä, Esko? Apua, apua. ihan oikeasti, kyllä se 3 miljoonaa täytyy saada. Mies on jo niin paljon kärsinyt tähän mennessä, että ei sitä tähän voida jättää, hei, ihan totta. Mä lupaan, että tää ei jää tähän. Mä voisin jonkun välimallin esimerkiksi tästä tehdä. Mä ajattelin, että semmonen kahvamalli saattaisi käydä sulle hirveän kivasti. Voisitko sä mitenkään ajatella suhtautua minun niinku rakkaaseen pörröseen lemmikkielämään, jonka hyvinvointi on lähellä sun sydäntäsi? Joo, siis Eskon hyvinvointi on todella lähellä mun sydäntä ja mä uskon, että Eskon elämässä olisi paljon hienompaa ilman partaa, joten soittakaa tai tekstatkaa, niin saadaan se 3 miljoonaa euroa täyteen. Tadaa!